Se oli Halo Helsingin Kuule minua. Ja uutisten jälkeen siirrytään tällaiseen maailmaan. Jos tiedätte, kuka on Sami Haavisto, niin kannattaa pysyä kanavalla. Jos ette tiedä, niin voi tässä vaiheessa jo käydä kurkkaamassa vaikka bloodceremony.net. Suomennettuna vericeremonia.net, eli bloodceremony.net, niin näette, että minkälaisesta kaverista on kyse, minkälaisia leffoja hän on ollut mukana tekemässä ja ohjaamassa ja kirjoittamassa, ja mitä muuta miehen maailmaan kuuluu, mutta siihen paneudutaan hyvinkin tanakasti, mutta vapaamuotoisesti heti uutisten jälkeen. Jos Tushilla on musta sydän, niin takaan, että vieraallani, joka itse asiassa tuli jo tuohon studioon, Sami Haavisto, ja hänen kanssaan ruvetaan tuossa uutisten jälkeen juttelemaan enemmän, sitä ennen vielä vähän kuunnellaan musiikkia. Otetaan pieni pätkä siitä, että mitä tää oikeastaan tää Samin maailma nyt sitten mahtaa olla. Otetaan vaikka tosta. Ja jos joku miettii, että nyt mennään todellakin syntyihin syviin ja mennään pimeän tuolle puolelle, niin tavallaan se pitää kyllä paikkaansa ja tavallaan ei. Me nimittäin jutellaan kauhuelokuvista ja jutellaan siitä, että minkälaista on tehdä Suomessa kauhuelokuvaa silloin, kun ei ole mitään isoja tuotantotaloja taustalla. Tästä maasta löytyy tosi moneen junaan äärimmäisen uutteriaita ja taitavia kavereita, ja se on yksi erikoismies Laitisenkin ohjelman tavoite, tuoda näitä kavereita esille ja rohkaista myös muita ihmisiä toteuttamaan unelmiaan. Ja yksi näistä herroista on siis Sami Haavisto, joka on muun muassa kauhuelokuvaohjaaja, ja jutellaan hänen kanssaan tuossa kello 13 jälkeen lisää. Erikoismies Laitinen. Radio Nova. Se oli Didown White Flag, ja täällä ei paljon studiossa valkoisia lippuja heilutella. Tervetuloa mukaan lähetykseen elokuvaohjaaja Sami Haavisto. Creepins, Goalies and Zombies. Mä haluan aina päästä heittää tämän radios. Nyt mulla oli ensimmäinen tilaisuus. Sulla oli aika iso yleisö, että siitä vaan. Ei mitään. Eli pahin jännitys poistettu. Kyllä, ei täällä mun kanssa ei tarvitse jännittää. Sä oot independent elokuvaohjaaja, ettei millekään isoille studioille, ja oot keskittynyt lähinnä kauhuelokuviin. Kyllä. Montaks kauhuleffaa on tähän mennessä valmistunut ihan pöydälle asti? No mun on pakko korjata tuohon. Mä en käytä enää sanaa independent. Mä puhuisin pientuotannosta. Elikkä pikkurahoilla tehdään ja ihan puhtaasti kauhu, että se on se rakkaus. Tällä hetkellä mulla on 4 koko pitkää kauhuelokuvaa valmiina, ja 5. on ensilta tulee tässä ihan muutaman kuukauden sisällä. Hienoa, ja näistä löytyy varmaan bloodceremony.net-sivustolta lisätietoa sitten. Kyllä niistä löytyy, ja on niitä saatu ihan kauppojen hyllyllekin asti. Tosin ei mitenkään ihan laaja-levikkiä Suomessa, mutta joka tapauksessa. Mistä tämä koko homma lähti? Oliko se lapsena semmoinen, kun äiti tuli sanoa, että Sami, otapas nyt juo se lasi maitoa loppuun. Että ei, mä haluan verta. Ehdottomasti verran. Ei. Se revit lepakoilta siipiä ja pienenä poikana. Ei, otsi ei ollut silloin vielä niin vankasti kehissä. Aivan. Mutta voi sanoa, että se on lähtenyt sarjakuvista. Että 70-luvulla oli ihan mahtavia kauhusarjakuvia. Että mun ensirakkaus, joka itse asiassa tatuoitui mun käteeni Vampirella, niin se on joskus 74-73 ilmestynyt. Se oli monen ensirakkaus, kyllä. Äiti on repinyt siinä vaiheessa korvista, että tuo nyt poika katsoo Akuankkoja, mutta mä oon aina hiipinyt sinne Vampirella hyllylle. Ja mä en tiedä, osasiksi mä ihan katsoa sitä samalla tavalla kuin aikuiset miehet, mutta joku siinä sykähdytti kuitenkin. Sanoit, että joku siinä sykähdytti, niin varmaan oot sitä kelannut monta kertaa, että minkä takia nimenomaan just kauhumaailma, eikä Akuankka? Joo, kyllä. Aika moneenkin kertaa, että kauhussa on niin monta elementtiä, että kauhu pystyy niin kuin sisältämään ihan kaiken. On se sitten draamaa, rakkautta, erotiikkaa, kaiken maailman teurastusta, kaikkea mikä normaalielämään nyt kuuluu. Se on niin kuin kaikki sisältyy siihen, ja kauhussa on niin jänniä kutkuttavia tunteita, mitä ei saa yhtään mistään muualta. Että kai se ollut skidistä pitäen tullut sieltä sitten. Onko se miten kauas sä muistat skidiyttä nimenomaan tämän kauhun suhteen, että minkä ikäisenä sä muistat, että ne ensimmäiset kiksit niistä just vaikka Vampirella-sarjakuvista tuli? No ne on sieltä 70-luvulta ihan alkupuolelta leikkikouluajosta, mutta ensimmäinen kauhuelokuva, enkä mä muistan, niin suomalainen lepakkolina Kibikasvot. Oi, mäkin muistan. Kyllä. Hei, nyt täytyy kysyä, että pelkäsitkö? Ihan helvetisti. Anteeksi, saaks radioskiroilla? No ihan hirveän vähän. Ihan hirveän vähän. Kyllä. Ei, mä pelkäsin kans sitä. Se olikin kauhea. Ja ootko kattonut sitä nyt aikuisiellä uudestaan?
uudestaan? Mä sain kunnia jopa tavata vuosi sitten Ismo Sajakorven tuolla elokuvafestivaalilla ja puristin kaverin kättä ja kiitin siitä, että mä olin 2 viikkoa sen jälkeen en uskaltanut katsoa peileihin eikä ikkunoihin ja muihin vastaavia. Eli nuoren miehen mieli on nyrjäytetty aika tehokkaasti sillä elokuvalla. Aivan mahtava pätkä. Onko kauhu, tai oliko se sulle lapsena? Vois kuvitella, että tollain kun sä luet sarjakuvaa tai puhuit tästä Kivikasvojen Draculasta, että oliko se vaan se tunne, se semmoinen kutkuttava tunne, mikä siinä kolahti eniten, vai tykkäsitkö se siitä pelosta, vai mikä homma se oli? No se pelko on jo itsessään, se on niin mahtava, sitä kautta tulee ne kaikki muut tunteet. Ja sitten kun rupesi murrosikä lähestyä, niin kauhusta rupesi löytyä aika paljon muitakin, että Ingrid Pitt ynnä muut vastaavat rupesi hiipiä sieltä TV-ruudulta. Niin kyllähän se nyt tietysti nuoren miehen niin kuin mielikuvitusta kutkuttaa kovasti tämmöiset, mitä mä nyt sanoisin, hyvin varustelut vampyyritaret ja muut vastaavat. Totta kai, ulkomusikaaliset vampyyrit. Kyllä, just näin. Onko enää mitään semmoisia juttuja? Saatko sä edelleen niin kuin samanlaisia kiksejä, mitä silloin muistat, että lapsena tuli? Äärimmäisen harvoin. Se liittyy ehkä nimenomaan vanhaa kauhua. Että mä katson pääsääntöisesti jotain 60-70-luvun kauhua, ja sieltä mä löydän semmoisia tiettyjä nostalgioita ja semmoista synkkyyden kauneutta, mikä on olle se ehkä tärkeämpi. Että siinä on synkkyyden kauneus, avaa sitä pikkusen. Se on semmoinen tosi jylhä. Voisi puhua ehkä jonkinnäköisistä goottilaisista elementeistä, semmoisia aivan mielettömän uskomattoman upeita maisemia, sumuisia hautausmaita, tunnelmallisia linnoja, holveja, kynttilöitä ja siihen liittyviä asioita. Että se voi olla, että se kauhu tulee siinä kaupan päälle noissa hommissa. Eli nämä paikat, mitä sä äsken mainitsit, nämä hautausmaat ja holvit ja tämmöiset, niin ne ei sulle mitenkään ole surullisia tai ahdistavia asioita? Ei, päinvastoin. Ne on ihan älyttömän upeita. Että ne on niin visuaalisesti niin kauniita, että ne haluaa toteuttaa sit muissakin asioissa, valokuvaamisessa, maalaamisessa, kirjoittamisessa, kaikissa muussakin tuoda esille näitä asioita. Studiovieraana siis koko tämän tunnin vaatimaton virtuoosi Sami Haavisto, ja puhutaan ihan hetken kuluttua Samin kanssa siitä, että mitkä leffat ovat häneen tehneet suurimman vaikutuksen, ja testataan samalla, muistaako mies vielä 70-80-luvun leffoja. Se oli Happoradion Che Guevara, ja jatketaan juttua. Studiovieraana siis tämän tunnin ajan kauhu, mitä mä sanoisin, visionääri. Kun sä teet elokuvia ja sanoit sitä niin kauniisti äsken tätä kauhumaailmaa, että mikä voisi olla semmoinen... No toi voi olla oikeastaan aika hyvä, se ei sillä tavalla kategorisoi, lokeroisi ihan suoraan semmoisia, koska sitten pystyy ottaa mukaan kaikki muitakin elementtejä. Itse asiassa uusiakin uria ollaan tekemässä, saattaa liittyä tuonne musiikin saralle, että vaimo saattaa todeta, että helvetin Matti Nykänen tässä vaiheessa. Pidät se suuski, etkä lähde mihinkään tommosiin hommiin, että pysyt vaan visuaalisessa puolessa. Taitaa kuule sulla olla Sami Nykäseen pikkusen niin kuin hyvässä mielessä matkaa vielä. Mut hei, sä puhuit noista, että sä saat suurimmat kiksit edelleen vähän vanhemmista kauhuelokuvista. Ja mä soitan täältä muutaman tämmöisen pätkän yksi kerrallaan, ja heti kun tunnistat, että mistä leffasta on kyse, niin saat ihan vapaasti ruveta kertomaan, että tykkäsitkö sä tästä, ja jos tykkäsit, niin mikä sun mielestä tässä leffassa oli hyvä? Toivottavasti mä tunnistan, kun mä oon katsonut näitä vanhoja ranskalaisia muita. Jos et tunnista, niin mä kerron, mutta nämä on hyvin tunnettuja leffoja. Tässä lähtee eka ääninäytö. Little pigs, let me come in, not by the hair on your chinny chin chin. Tai joku klassikko, mikä puhutaan. And I'll puff. Viikolause paljastaa. And I'll blow your house in. Here's Johnny. Etkö saanut kiinni? En saanut kiinni. Mä oon kattonut ilmeisesti jotain ranskalaisia Ei haittaa mitään. Mä paljastan, että tää on hohto. No onhan mä nyt hohdon nähnyt monta kertaa. Here's Johnny, kun Jack Nicholson tulee kirveellä oven läpi. Mitä dikkasit elokuvasta? Se Nicholsonin hohto on aivan loistava. Siinä on jotain semmoista, mikä hiipivää kauhua. Se rakentaa niin mahtavasti sen hulluuden etenemisen siellä. Et se on ihan mestariteos. Mites kun siinä elokuvassa ei ole näitä sun mainitsemia esimerkiksi just zombeja tai splatteria tai... Itse asiassa mä en ole maininnut kertaakaan zombeja splatteria. Hitto. Mä oon sitten vaan tehnyt läksyni, sori. Kyllä, itse asiassa siinä on ihan loistavaa. Mutta siis samaa tämmöistä linnaa ja hautausmaata ja tämän tyyppistä, vaan siinähän on nättejä lumisia, pimeitä maisemia ja hotelli. On siinä semmoinen, ja hotelli on ihan mielettömän hieno ympäristö, missä päästä kuvaamaan tämmöistä. Tässä oli aikoinaan mahdollisuus käydä tuolla Viron suunnassa kuvaamassakin tämmöinen elokuva, mutta se on vielä jäissä suunnitelmatasolla. Mutta itse asiassa tässähän löytyy niitäkin elementtejä samanlaisia kuin jostain Charrollinin tai muissa elokuvissa, esimerkiksi se Kylpevä nainen. Mä en ole nähnyt tota. Se on pakko sun on nähdä se kohtaus siellä, kun tämä Nicholsoni menee sinne huoneeseen ja siellä on tämmöinen kuvakaunis nainen nousee kylvystä, joka muuttuu sitten semmoiseksi mätäneväksi raadoksin kohtauksen edetessä. Kiinnostaa heti. Nyt tulee toinen pätkä. I don't know what hovers over this house.
sensed anything like it. That thing is in there with my baby! Poltergeistiltähän tuo kuulostaa. Juman kautta ja jätkä nappas sen vielä sieltä. Kyllä, tää on Poltergeist. Joo, se oli kans semmonen, mikä aiheutti aikamoisia, niin kuin voi sanoa, väristyksiä. Et se oli sitä aikaa, mä olin sen verran skidi, että mä en päässyt teatteriin katsomaan tota. Joo. Se taisi olla K16-elokuvaa, mä olin vielä yläasteella. Et lähinnä noista elokuvista puhuttiin, että ollaan nähty ja leviteltiin kaiken maailman tarinoita, mitä niissä tapahtuu sitten niin kuin näiden mainosten kuvalta. Erityisesti mulla on jäänyt mieleen se yksi valokuva siitä, missä ne ruumit nousee sieltä Intianin hautausmaalta. Nimenomaan sieltä uimaalta. Kun se perhe polskii siellä niin kuin loppukohtauksissa ja mudassa. Aivan järjettömän kaunis. Kato, äijä on kananlihalla. On. Ihokarvat pystyssä. Se on niin mahtava kohtaus, että se on vaan jäänyt mieleen. Sitten tulee vielä yksi näyte. Tää on sulle varmasti tuttu. It's the power of Christ that compels you. God the Father commands you. Nyt on joku semmoinen kohtaus. Löytyyhän se sieltä. Eihän näistä tunnarista voi erehtyä. Ei. Mike Oldfield, Tubular Bells. Tää on monen mielestä kaikkien aikojen pelottavin kauhuleffa. Mikä on sun mielipide? En mä tiedä, onko se kaikkien aikojen pelottavin. Tuossa on hirveästi semmoisia elementtejä, mitkä jää kummittelemaan sinne jonnekin takaraivoon. Ihan ehdottomasti tommosia yliluonnollisia manauksia, riivauksia ja muita, mitkä voi ottaa niinku valtaa ihmisen. Mutta tää ei ole ehkä se kaikkein pelottavin. Mikä sun mielestä on pelottavampi elokuva kuin Manaaja, jos pitäisi joku tästä mainita? Mikä oikeasti niin kuin olisi sykähdyttänyt enemmän? Semmoinen, mikä on sykähdyttänyt eniten, niin kivikasvojen lepakkoliina. Niin, 2 viikkoa aikoinaan sen jälkeen valvonut silmät teelautasen kokoisena huutanut tyynyn päällä huhuuta ja varannut niitä peiliin kattomisiin, niin ei tommonenkaan pystynyt antaa sitä fiilistä. Ihan mainiota. Jatketaan Sami Haavisto sun kanssa juttua ihan kohta. Lähinnä keskitytään sun omaan tuotantoon, että minkälaisia elokuvia sä teet ja mikä idea sulla noin on siinä. Ja puhutaan myös siitä, että kun ei ole sitä 5 miljoonaa aina taskussa, niin minkälaista tämmöisen oman tuotannon pyörittäminen ja tekeminen on. Vieraana siis elokuvaohjaaja kauhupuolelta Sami Haavisto. Erikoismies Laitinen. Radio Nova. Carmen Grain, Life Can Be Beautiful. Elämä näyttää hymyilevän myös mun vierani Sami Haaviston naamalla kovasti. Sä taidat olla hyvin tyytyväinen elämässä. Kyllä mä tällä hetkellä voi sanoa varsin vapautunut. Tuossa tuli 15 vuotta tahkottu ICT oravan pyörässä myyntihommissa ja vuodenvaihteessa tuli tehty ihan valtava päätös ja hypätä pois sieltä. Ja lähtee ihan 100% toteuttaa itsensä kauhumaailmassa, elokuvissa, kaikissa mahdollisissa projekteissa. Toivottavasti siellä uimaltaan on vettä, ettei tule rumaa jälkeen, kun joskus pääsee pohjalle. Toivottavasti. Mä nostan sydämestäni hattua sun kaltaisille ihmisille, jotka seuraa sydäntään, eikä vaan sitä semmoista kuvitteellista sydäntä, mitä luullaan monasti. Kyllä, mä haluan olla mieluummin se tosi leveästi virnistelevä vanhus siellä vanhainkodilla, millä ei saa edes lääkkeellä pyhittyä pois sitä hymyä naamalta. Että on ollut koettua ja nähty ja tehty kaikki mahdollinen, että siinä vaiheessa voi niin oikeasti päästä irti ja sanoa, että hei, mä tein kaiken sen, mihin te ette ole yhteensäkään pystynyt. Sun oma tuotanto, mitä puhutaan vaikka elokuvista, niin se on laaja. Sanoitko sä, että 4 vai 5? Mä oon 4 saanut koko pitkään valmiiksi ja 5 on tällä hetkellä valmistumassa. Se on jälkituotannossa ja säveltämisiä tehdään värimäärittelyitä ja ääniraitaa. Se on ihan 1-2 sisällä ihan esityskelpoinen. Ja niille kuulijoille, jotka ei tiedä, niin miten sä luonnehtisit tätä elokuvamaailmaa? Minkälaisia elokuvia sä tykkäät tehdä? Mä tykkään tehdä elokuvia. Tää kuulostaa kliseeltä, mutta mä teen oikeasti elokuvia itselleni. Mua ei niin oikeasti kiinnosta, onko se katsoja, se mitä mieltä siitä elokuvasta, vaan mä haluan tehdä semmoisia elokuvia, mitä mä oikeasti haluan itse nähdä. Ja nämähän on aika laidasta laitaa, mitä näitä on tehty. Että ensimmäinen oli tämmöinen mustavalkoinen erottinen lesbian vampyri-elokuva, minkä mä tein, ja se oli aika hätkäyttävä monelle kokemus siinä vaiheessa, kun saatiin se tulille. Ja toinen oli taas sitten tämmöistä 70-luvun eksploitaatio-elokuvista ammentava elokuva, eli näitä Jess Francoja ja muita vastaavia, noituutta, vampyreitä, alastomuutta, teurastusta. Sä nostat aika usein erotiikan ja nyt ekaa kertaa alastomuuden esille. Kuinka iso roolia esimerkiksi erottisuus näyttelee sun kauhuelokuvissa? Valtavaa.
Voiko niitä sanoa sitten erottisiksi tai aikuiselokuviksi siinä mielessä? Mä sanoisin, että ne on veren erotiikkaa. Mä en aikuisviihdettä ole koskaan tehnyt, enkä mä koskaan sitä suostu lähteä tekemäänkään. Että mulla on jopa tarjottu ohjaustöitä aikuisviihdepuolella, mutta mä oon kieltäytynyt niistä järjestäen. Eli mä haluan vetää tosiaan semmoisen viivaa, että mun elokuvia ei myydä Hot Lipsissä, vaan niitä myydään Anttiloissa. Tosin niitä ei myydä Anttiloissakaan, mutta... Niin, että Sami mielellään tekisi aikuisviihdettä, mutta vastanäyttelijät tuppaa kuolemaan verenvähyyteen. Ei, kyllä tässä raatoja näissä tulee jonkin verran vertakin. Mutta tosiaan sitten muuttuu aika paljon tuo genre, että sitten mä tein semmoisen enemmän psykologisen kauhuelokuvan, semmoinen kolmas elokuva Succubus, mikä taas kertoo enemmän semmoista hulluuteen vajoamisesta ja semmoisesta, kun ihminen ei osaa päästä irti kuolemasta ja kun se kuolema vetää sen peräänsä. Että se on niinku taas hyvin erilainen. Että tässä on menty niinku tehty, joka elokuva on ihan eri näköinen kuin aikaisempi. Sun elokuvissa varmaan riittää lentävää verta, mutta vois kuvitella, että kyllä se oma verikin on joskus lentänyt, koska sulle ei ole mitään valtavan isoja rahoitussysteemeitä takana, vaan tämä tehdään ihan niin kuin omasta selkänahasta ja ihan alusta loppuun saakka. Kuvaile pikkusen, että kuinka pitkä ja minkälainen prosessi silloin, kun sä teet kauhuleffaa, niin se on? Se on useimmiten semmoinen 2 vuotta. Että kyllä tässä on siinä ihan kirjaimellisestikin veri lentänyt, koska tässä on turpia tullut mitä moninaisimmilta taholta, kun näitä leffoja on lähtenyt tekemään. Välillä on ollut niin loppuhenkisesti ja fyysisesti, että ihan oikeasti kun pyyhkäsee nenää, niin veri alkaa vuotaa solkenaan. Eli tämä on todella niin kuin vaatii verta, hikeä ja kyyneleitä. Että kyllä tässä on itkettykin näiden elokuvien eteen. Mutta se on kova homma lähteä tekemään aluksi, että saada käsikirjoitukset valmiiksi, löytää oikea tiimi. Castingit kestää helposti 3-4 kuukautta ja sitten se elokuvan kuvaaminen vuoden ja siihen vielä sitten kaikki jälkituotanto, musiikkien sävellykset, kaikki, koska mehän tehdään alusta loppuun kaikki itse. Eli ihan kaikki resurssit raavitaan, niin kuin voi sanoa selkänahasta kasaa. Ja vapaaehtoisvoimia, että kukaan ei ole saanut penniikään palkkaa näistä tuotantoista koskaan. Kuunnellaan näin äänimaisemallisesti pieni pätkä. Mä otin vapauden editoida tätä vähän järkevämmän mittaiseksi, mutta toivottavasti sisällölle en tehnyt mitään hallaa. Mä yritin etsiä, Sami, mahdollisimman sopivaa musaa tällä, kun sua haastattelen, niin tämä Mikan Celebrate tuntuu olevan just sitä, mitä mä ajattelin, että sulle voisi pudota. Tämä on loistavaa, mä en ole koskaan kuullut aikaisemmin. Ihan varmasti. Todellista kauhua. Sä oot tehnyt monta leffaa jo, onko sulla tällä hetkellä työn alla minkä tyyppinen ja missä vaiheessa? No tosiaan mä puhuin siitä Curse of the Witch's Blood-elokuvasta, mikä on semmoinen ihan puhtaasti englanninkielinen produktio ja 1800-luvulla sijoittuva tämmöinen pukudraama, vampyyrielokuva. Mutta sitten tässä on 2 uuttakin tuotantoa käynnistymässä, eli lähdetään tekemään ensimmäistä zombie-elokuvaa. Ja käytännössä se on niinku semmoinen, zombiet ei juokse, eli ihan oikeata kauhua, ei mitään zombien verukkeella tehtävää toimintaelokuvaa. Ja sitten on kauhukomediaa. Kauhukomedia, kyllä. Eli tarkoitus on lähteä tekemään tämmöistä Addams Familytä ja Munsterseja kunnioittavaa Ed Wood halpalavasteissa toteutettua lyhyitä vitsejä, komiikkaa sisältävä tämmöinen old fashion kauhu-TV-sarja. Jos joku TV-yhtiö ostaa se hyvä, jos ei osta, niin me julkaistaan DVD:llä, me tehdään niitä edelleen. Just joo, ja sulla on koko ajan näköjään työn alla jotain, että käsittääkseni olet hyvinkin niin kuin pedantti ja ahkera näiden omien visioiden suhteen, että ei jää paperille, vaan se viedään loppuun asti. Tässä on velkaa joka ikiselle ihmiselle, joka lähtee mukaan näihin produktioihin, että nämä viedään loppuun nämä hommat, eli ei ole mahdollisuuttakaan jättää kesken. Eli kyllä tässä täytyy olla semmoista jääräpäisyyttä, sitkeyttä, varmaan vähän tyhmyyttäkin, että näitä tekee. Mutta joka tapauksessa jokainen projekti, mitä tehdään, niin se tehdään loppuun asti aina. Sä puhuit vapaaehtoisesta työvoimasta. Kyllä. Miten sun elokuviin voisi päästä mukaan, jos tämmöinen näytteleminen ja tämä maailma tosiaan kiinnostaa? Meidän siellä verkkosivuilla sieltä löytyy ihan selkeä hakukaavake, eli missä kerrotaan, että minkälaisia rooleja haluaisi tehdä, mitä aikaisemmin tehnyt, pikkusen siitä, että minkälaisia juttuja on valmis lähtemään mukaan. Ja sen avulla mä sitten löydän ihmiset näihin meidän prokkiksi. Kaikki on mukana vapaaehtoisesti. Sinänsä jännää tämä uudessakin elokuvassa, ja meillä on kuitenkin 6 pääosan esittäjästä, 5 on ihan täysin ammattilaisia teatteri- ja elokuvanäyttelijä. Hekin ovat mukana ammattilaisia tai vapaaehtoisesti tässä.
Voi että, aika makeeta. Mites kun ajattelee, että sä elät hyvin vahvasti tämmöisessä kauhumaailmassa itse, niin mitäs jos sulla on vaikka lapsia, niin miten sä sovellat sitten tämmöistä kauhutematiikkaa heihin? Saako he vapaasti katsoa mitä vaan vai mikä on niin sun filosofia tähän? Ei missään tapauksessa, että nämä nämä ikärajat, niin ne on lain mukaan säädetty ja niissä on tietty syy, miksi ne on tehty sillä tavalla, että ne suojelee pieniä ja nuoria katsojia tämmöiseltä maailmalta. Ja mä oon edelleen sitä mieltä, että mun pojat ei katso tämmöisiä, kun niiden ikä tulee täyteen niihin elokuviin, mitä niiden ikärajat sallii. Että ei missään tapauksessa katso niitä. Kaunis kiitos elokuvaohjaaja Tuonelan tienviitta Sami Haavisto tästä, että pääsit tänne ja ei muuta kuin iso käsi ja kaikkea hyvää sun tuleville produktioille. Kaikkea pahaa. Ja Sami Haavisto has left the building. Hetken kuluttua uutisissa muun muassa siitä, miksi Suomessa tuntuu olevan niin paljon hometaloja. Erikoismies Laitinen. Radio Nova. Radio Nova. Radio Nova.